Sori, että meni näin myöhäiseksi tää video. Mutta joo. Kisoista on videonpätkiä melkein kaikista lajeista. Mavesta ei ole mitään videota. Ja sitten nämä välifiilistelypätkät on kuvannut nyt tälleen jälkeenpäin. Että en jaksanut siinä lajien välissä ja ehtinyt sitten kuvaamaan fiiliksiä, mutta mä tässä kertailen niitä fiiliksiä, mitä mulla oli sit mitäkin lajia ennen, lajin aikana ja lajien välissä. Eli siis ensimmäiseksi oli, no siis ihan ensin. Kisat oli siis lauantaina. Ja mä tulin keskiviikkona kipeäksi. Se oli onneksi semmonen aika pikakelaus. Et mä olin niinku suurin piirtein 12 tuntia. Niinku silleen ihan kaksinkerroin. Ja niinku mikään ei pysynyt sisällä. Ja siinä sitten mietin, että noinkohan on, että onko lauantaina kilpailukuntoinen. Mutta päätin siinä sitten, että jos mä perjantaina saan syötyä normaalisti ja ulos tuleva tavara on jotakuinkin kiinteää, niin sit mä oon lauantaina ihan tarpeeksi kyvykäs kilpailemaan ja näin kävi. Se positiivinen puoli siinä toki oli, että ei tarvinnut jännittää, että meneekö painoluokkaan. Että siinä tuli semmonen pikakuuri ja tiputettu 2 kiloa. Että hyvin mentiin painoluokkaan. Sitten oli kilpailijakokous, jossa selkisi, että naiset on vahvoja. Kyllä mä sen tiesin, että ne on vahvoja, mutta silti, koska ensin päätettiin alle 65-kilosten naisten kilpailupainot. Sitten oli naisten avoimen luokan kilpailupainot, jotka oli tietty pakko olla isommat kuin alle 65-kilosten naisten. Sitten oli alle 85 miesten painot, jotka oli pakko olla kovempia kuin avoimen naisten. Ja ne oli aika kovia ne painot. Mutta tuli silti, ei tullut ainuttakaan nollasuoritusta, mutta tuli ylitettyä itsensä ihan joka ikisessä lajissa. Et joo. Niin. Ensimmäinen laji oli rekan veto, josta en tosiaan etukäteen voinut yhtään tietää, mitä siinä tulee tapahtumaan. Ei se hyvin mennyt. Mut ainakin mä voin sanoa vetäneeni rekkaa. Tässä todiste. Joo, se oli sen näköistä. Siinä mä oikein tiedän, miten sitä voisi niinku kuvailla. Se oli hyvin erikoinen tunne. Siis sen jälkeen, kun mä otin niinku itteni irti niistä valjaista, niin musta tuntui, että se edelleen veti mua se rekka niinku taaksepäin. Se oli jotenkin ihan älytöntä. Mut se liikkuu. Siinä oli semmonen pieni ylämäki, niin sitten jotenkin ei päässyt silleen niinku semmoseen momentumiin, mitä minä ehkä tälleen hieman kehnompana vetäjänä olisin niinku vaan tarvinnut. Että se sitä piti niinku jatkuvasti niinku saada se liikkeelle uudestaan ja uudestaan. Ja
siihen ei mulla ihan voimat riittänyt. Mutta kyllä se noin 5 metriä liikkuu. Sitten seuraava laji oli farmari-merkkari-yhdistelmä. Itse olisin ylipäätään toivonut, että se olisi ollut toistepäin, että ensin olisi merkkari ja sitten sen perään farmari. Tai noin normaalisti ehkä toivoisin niin päin. Mutta sitten kun ne kisapainot oli niin isot, että en ollut ikinä edes yrittänyt. Että farkuissa oli vissiin, oliko se nyt sitten 90 vai 92,5 per käsi, mitä se nyt sitten loppujen lopuksi oliko sekin vähän vaihteli siinä. Ja sitten siinä merkkarissa oli ehkä 225 kiloa. Anyways, molemmat semmoisia painoja, että en oo edes yrittänyt. Enkä ollut varma, että saanko niitä farkkuja edes ylös siitä maasta. Että jos ne nyt vaikka oli 92,5 kiloa per käsi, niin se on yhteensä 185 kiloa käsissä. Huhhuh. Mut ne nousi. Ja mä pääsin niiden kanssa liikkeelle. Niin mä tiesin, että mun kädet kyllä pitää. Että ei ne mun käsistä tipu. Että jos joku pettää, niin se on mun selkä ja jalat. Ja mun jalat olikin sitten jo sen rekanvedon ja farkkujen jälkeen aika hyytelöä. Ja sen takia se ei oikeasti tahtonut enää se merkkarikaan liikkua. Niin, voisimme siitä toki videonkin tähän laittaa, mikä ehkä selventää sitten enemmän. Kuten siitä näki, niin farkut meni jopa silleen ihan yllättävän hyvin, mutta sitten merkkariin ei enää riittänyt. Oli vaan jotenkin koko alaselkä ja lanti oli jotenkin niin sekaisin. Ensin siitä rekan vetämisestä, joka piti lantiolla vetää liikkeelle ja sitten lähteä jaloilla tikkaamaan. Ja sitten niiden farkkujen nosto maasta. Niiden farkkujen yhteispaino oli 30 kiloa enemmän kuin mun Mave-ennätys. What? Joo. Ja semmoista. Mut silti, kuten rekanveto, niin tämäkin oli oman itseni ylitys. En meinaa ennen lajia tiennyt, että saan ne edes ylös maasta. Sen perusteella mä sit ajattelin, että nostanko 67,5 vai 65. Mut en halunnut riskeerata, niin nostin sit vaan 65. Joka sit olikin hyvä päätös. Koska rekanvedon ja farmarin jälkeen oli jalat niin hyytelöä, että mä en saanut jalasta enää yhtään voimaa siihen tukkiin. Joka oli muutenkin paksumpi kuin se tukki, millä mä yleensä treenaan, niin se jotenkin vähän sekoitti mun tasapainoa ja silleen, niin se oli vähän vaikeeta. Mut saimme sen sitten toisella yrityksellä.
kipunneruksen jälkeen olikin Mave, jossa piti tehdä toistoja semmoisella painolla, joka oli 10 kiloa yli mun yhden vedon ennätyksen. Kuulostaa todella hyvältä. Jollain ilveellä mä sain kuitenkin yhden toiston, että ei tullut ainuttakaan nollasuoritusta. Mutta silloin periaatteessa harmi, että oli nyt niinku ainut laji, mistä mulla ei ole videota, koska kaikki kannustusjoukot oli sillä hetkellä just syömässä tai jotain muuta vastaavaa. Mutta uusi Mave-ennätys keskellä kisoja. Ei kai siinä. Joo. Ja sitten viimeinen laji, atlaskivet. Olikohan se nyt 90 kiloinen se meidän kivi nyt sit loppujen lopuksi. Ja mä ihan yllätyin siitä, kuin hyvin se liikkuu, koska mulla oli selkä silleen ymmärrettävästi vähän kipeä tosta Mavesta. Joka on siis, vaikka en ole videota nähnyt, niin ei välttämättä ole mikään ihan maailman paras tekniikka, millä se nousi. Niin mulla oli selkä silleen pikkasen rikki. Niin en ollut varma, että mitä tosta kiven nostamisesta tulee, mutta kyllä siitä jotain tuli. Tässä pätkä siitä. All in all, ihan jees kisat. Joo, sijoituin 5. kilpailijasta, mutta jokaisessa lajissa ylitin itseni. Eli tukki oli ainut, jossa en tehnyt omaa henkilökohtaista ennätystä. Toki tukki oli paksumpi kuin se tukki, millä mä yleensä treenaan, eli periaatteessa tuon paksuisella tukilla tein oman ennätyksen. Et joo. Ja hyvin tyytyväinen olen omaan suoritukseen. Ja sitten tässä onkin käynyt sen jälkeen jo sillatti, että mä meinasin ensin, että mä en osallistu Järvenpään vahvin kisoihin. Että ei jotenkin ehdi ja sitten mä en oikein tiedä mitä siinä tapahtuu, mutta mä jotenkin kuvittelen, että siellä on hirveän vaikeat ja raskaat lajit, että en jotenkin jaksa mennä repimään itseäni sinne. Ja sitten mä suunnittelin oikein kunnon treeniohjelman sitten Jokioisten kisoja varten, jotka on elokuussa. Oikein niinku kalenteroin kaikki mun treenit ja tavoitteet ja kaikki. Mä olin niinku semmosella fiiliksellä, että niinku Jokioisten kisoissa sitten pärähtää. Ja edelleen pärähtää. Mutta muutenkin sitten mieltäni osallistun sittenkin myös Järvenpään kisoihin. Mut mun preppi on nyt sinne Jokioisten kisoihin. Niissä on onneksi aika paljon samoja lajeja, että molemmissa on kulkuneuvonveto, punnerrusta ja mavea, että silleen, joo. Ja näin. Mutta
en sille mitenkään erityisemmin treenaa just nimenomaan Järvenpään kisoihin. Mä treenaan enemmän niihin Jokioisten kisoihin, koska siinä on vähän pidempi aika. Ja mä haluan niinku kunnolla kehittyä ennen sitä. Että kyllä mä uskon, että ne Järvenpään kisatkin silti ihan jees menee. Mut Jokioisten kisat on se, missä mulla on niinku tavoitteet. Se on kovat tavoitteet. Palataan lähempänä niitä sitten niihin tavoitteisiin, mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Ja seuraava video tulee sitten joskus.